Line, kasvattaja breeder Sanna Koivurova. Saimme koronattiin kierrokka 17. Kääpiön Vinceriä on ilmeisesti nyt kehään saapunut. 17 miniature pinchers we have now here in the ring. Esitellään ensimmäisenä Kennel Adamans, kasvattaja Tarja Hovila. Tiimin kisavuosi alkoi upeimmalla mahdollisella tavalla, kun voitettiin Best in Show -kasvattajapalkinto Messarissa juuri hetkeä ennen kuin tuli kruunaus vuoden 2023 kasvattajaksi. Ja sitä tunnetta kun voittaa Messarissa tämän kilpailun ei oikein voi missään muussa näyttelyssä ylittää. Ei ollut tarkoitus kuitenkaan kisata samalla sykkeellä tätä vuotta, vaan mentiin sitten minne mieli teki ilman pistetavoitteita. Ja yhtäkkiä ennen viimeistä kisaviikonloppua Kennel Adamansissa huomattiin, että onkin mahdollisuus ihan kärkeenkin asti, jos Seinäjoella pärjätään. Ja siitä tulikin sitten aivan uskomattoman huikea viikonloppu. Lauantaina Best in Show, jolla noustiin bronssille, ja sunnuntai Best in Show 3 nosti Kennelin jaetulle hopealle. Tätä vuotta ei olisi voinut paremmin enää päättää, ja kasvattaja on suuresti kiitollinen, että joukkue on jaksanut vuodesta toiseen. Kiitos myös kaikille tuomareille tämän huikean matkan varrella. Ja Kääpiön pinsereiden kasvattaja Sanna Koivurova puolestaan kertoo seuraavaa. Mieleen painuvinta on ollut sitoutuneen tiimin yhteishenki ja panostus koiriensa kanssa. Osa on osallistunut enemmän ja osa vähemmän, mutta jokaisen panostus on ollut yhtä tärkeää. Se oli huikea viikonloppu, kun samaan aikaan kasvattajaluokka yhden viikonlopun aikana kisasi pohjoisessa sekä etelässä ja sijoittui Rovaniemellä Best in Show 2 ja Kotkassa lauantaina Best in Show 1 ja sunnuntaina Best in Show 2. Ja vaikka aktiivisesti on kisattu Suomessa, niin on ehditty myös ulkomaille. Maailman näyttelyssä ja Euroopan voittajanäyttelyssä kasvattajaluokkamme oli myös roppia. Upeita tuloksia ovat tiimiläiset ehtineet tehdä myös muissa harrastuslajeissa, kuten agilities. Vuoden 2024 kasvattaja on musta kääpiösnautseri Black Miniature Schnauzer Kennel Vickfors, kasvattaja Teija Nurmena ja Jon Nieminen. Lämpimät onnittelut! Kasvattaja kertoo seuraavaa. Jokainen näyttely yhdessä tiimin kanssa on tämän harrastuksen kohokohtia ja jokainen sijoitus on upea saavutus. Yksittäisistä näyttelyistä tältä kisakaudelta nousee mieleen viime vuoden Messukeskuksen Helsinki Winner-näyttelyn Best in Show 1 kasvattajapilpailun voitto sekä tuplavoitot Riihimäen Nord- ja KV-näyttelyissä sekä tietysti kilpailun ratkaisuhetket Seinäjoen KV-näyttelyssä. Ja näin, emmeköhän vielä anna valtavat aplodit näille upeille kasvattajille ja valtaisalle määrälle hienoja koiria. Ja saattelemme näin heidät valokuvaukseen täältä kehästä. So one more time, huge round of applause for these three gorgeous breeders and their beautiful dogs.
onnittelut upeasta näyttelyvuodesta. Congratulations for your amazing, wonderful show here.